Good heavens, just look at the time. Stream o'clock. Veneino. Helpottaisi varmaan, että laittaisi teillekin ton näyttötaso. Henkisesti valmiina siihen, että me saadaan vihdoinkin Kiry myös mukaan tähän soppaan jotenkin. Itse asiassa mua kiinnostaa aika paljon tällä hetkellä, että miten me sotketaan tätä Kiry myös tähän tarinaan sitten. Mikähän se selviää. Luotto korkealla. Part 4. Kazuma Kiryu. Chapter 1. The Red Union. Kas tää taas otetaan? No niin, the fuck. Oot sä tosissas. Kukaan ei kuole tässä näin. Kaikki selvii hengissä niinku. Lisää melkein kuolleita. Vankilasta karkaajia. Doistanda, Haruka? Yo, 久しぶりだな。お前、浜崎。くたっと、どれにぞ。Niin, ilmeisesti se on se fakta. Fakta joo, että kukaan ei kuole, ellei niitä kirjaimellisesti ammuta päähän tai sydämeen. すまねえな、迷惑かけちまって。あの子は？ああ、What's her deal？あいつはあんたのことが嫌いなんだろう。なるほどな。まあ、無理もねえ。Mm-hmm. それはパイカラクサポーカットキルお前、脱獄してきたのか。どうして脱獄なんかしたんだ。そんなことをしても、また罪を重くするだけだ。そうだろう。何日か前、西島という男がここを訪れた。その時、お前の名前を口にしていたんだが。その話本当か？ああ。そうか、西島のやつちゃんと生き延びていたのか。そうか、やはり知り合いなのか。ああ。それで西島はどうした？ちゃんとカムロ町には行けたのか？ああ、向かった。ainakin teoriassa Kiryystä voit tietää tässä vaiheessa. Soka. Soka. Omae. Ano Saijima tte otoko to wa douyu kankei nan da? Kyoudai da. Yatsu wa oru no kyoudai bun da. We are super toit. キル、あんたにどうしても頼みがある。何してるんだお前。俺は兄弟を男にしてやりて。だから頼む。俺の最初で最後の頼み聞いてくれ。アカモニケーヌス。ああ、
You mean that? Mm-hmm. Se on pitää paikkansa. Back then, Sajima was tight with Majima. The same Majima you know. Majima's not the one who betrayed Sajima. We were both set up. Well, it's kinda late for that. Mut hyvinhän se meni loppupeleissä meni. Pojat vaan pistelee toisensa turpaa vähän ja sen jälkeen jutellaan. Only people who ever put their trust in me were Sajima and you, Kiryu. Growling. Why can't you do it? Because I'm a gigantic coward. これは俺が脱獄した後、サツとの取引に使おうとしていた物だ。沖縄第二刑務所なんて限りなく非合法に近い施設が生まれた経緯と、その資金面での金の流れが書かれている。はあ、これがこれが syvälle valtiolle, me taas mennään sitten. Jingu. そうだ。 今から 5年前 あんたも関係したあの登場会の消えた100億事件、実はあの事件で動いていたあの金も沖縄第二刑務所設立の裏資金となるはずの金だったんだ。どういうことなんだ。 Revelation. Suojelusrahaa. That's insane.
I'm not. Makes sense. Totta. Koska Kiryu on The Dagron of Dojima. Life anymore. Why did you show me this file? これを見てくれ。俺らがいなくなっちまった登場会で、今とんでもねえことが起こってるんだ。俺はな、キリュウ。あんたにもう一度あの町の頂点に立ってもらいてんだよ。No ei ihan aki, me tulee takas. そうじゃなきゃ、俺たちが命かけてきた登場会がなくなっちまうんだ。Sori Haruka. Pitää mennä tekemään taas Jakusa hommia. Everything is fucked. Hey. The children's. Ai niin, ne oli koulureissulla. Strategisesti ei ollut ketään niitä. Silloin kun Saijima oli täällä pyörimässä. Näpäs nyt niinku pompitaan oikein tekstin pätkästä kutskeneen takaisin. Ano hito wa? Amazaki-san da. Ore no mukashi kara no shiriai de. Dame! Shikayaranai de! Haruka does not approve. Haruka, nee-chan. Kono ko tachi ni chikazukanai de! Haruka, おじさんは黙ってて。私はね、この人のこと許したわけじゃないの。おじさんは忘れたの。この浜崎って人は1年前おじさんのこと刺したんだよ。私それ目の前で見てたんだよ。ふそうだよな。俺は悪党だもんな。浜崎、悪かったな、はるかちゃんよ。その子たちに近づこうとして。はるか、もういいだろ。よくない。いいわけないじゃない。おじさんは本当に浜崎って人のこと信用してるの？ああ、してるよ。もういい。もう私、おじさんがどうなっても知らないから。Kuitenkin loppuu siihen, että Hamasaki puukottaa mua taas lopussa. Haruka tulee vaan osoittaa sormella siellä, niin I told you. Täällä on matoja.
right there are. Pääsikö täältä rannalla taas kalastamaan? Onks yhtään laatikoita? Nope. Ei varmaan pääse kalastamaankaan. Aika ikävää mennä tuohon vaan kalastelemaan sillä aikaa, kun harukan masentuneena täällä. Come on. Vaan myös tietää sen, että jos ne Jakusa-hommat alkaa taas, niin se tarkoittaa sitä, että Kiryy lähtee. People can change. Sad, Haruka, sad. 安心しな. Kiryuは東京へは行かない. それに俺も今すぐここを出ていくよ. Hamasaki. もう決めたんだ. 俺は冴島に真実が伝わればそれでいい. Jep, näin tulee todennäköisesti tapahtumaan. Anta ni wa koko de no atarashii seikatsu ga aru ndaro. Demo sore ja omae ga. Shinpai sun na. Ore wa kekkou shibutoi. Gokuchuu de Saejima no kairu wo yukkuri matsu to suru yo. Hamasaki. I'm gonna turn myself in. Aika lyhyt tää Kiryy-osuus tässä pelissä kyllä kieltämättä. Se menee vaan heittää tuon poliisasemalle ja sen jälkeen se loppuu siihen, niin mennään takas pelaamaan Akiemalla ja Saejimalla ja näillä. Oletan, että Kiryy osaa kuunnella niinku siis tervettä järkeä tässä näin. Jättää kaikki hommat vaan tekemättä sitten. All such places, Okinawa Penitentiary number 2. Nani?
これ以上調べても同じです。とにかくもうお引き取りください。Holy shit. ちょっと待ってください。15kuukautta. Tämä on aika pitkä aika. Kanta, moskaste. Saijima Taiga no Shiria. Hyvää työtä, Kannibal Grebili. Jostain kumman syystä mä näen päässä näen, että on Grebili, no vaikka se on Gerbili. Chotto, keisassho no maide wa tsugou ga warui na. Moshi yokereba, skoshi ohanashi o kikasete moraemasen ka? Moskaste. Se oli kiva, että sä tulit tänne Okinavalle asti etsimään sitä. Se onkin taas Tokiossa. Ainiyotcha anta no chikarai nararu kamoshiren. Tonikaku, kitome no tsukanai pasho ni ikou. Otsukiai itadakimasu ka? Hai. The plot thickens. Onks nää se yhden klaanin offiset täällä vaan tyhjillään? Näyttää ainakin siltä just se. Mä muistan mikä helvetin kerho se nyt taas olikaan, mutta nää on just se. I butted heads with the group that used that a hideout. Ei siltikään mikään hirveen pieni reissu oo. Toki jostain Okinavalle. Mistä selvää, että se saa sen informaation? Jail doesn't actually exist. One more thing. どういうことだ、これは。どうした。変な連中が大量にビルに入ってきやがった。刺すかもしれん。どうして。Might be the pigs。今警察に捕まったら説明するのに時間がかかる。とりあえずここを出よう。 No, sä oot vankilasta. Maniavanakattaka. Keisas janai. Darinanda koitsra va. Ano otoko. Hagashitoze, Hamazaki.
まさか生きていたとはな。いや、hyvä pointti. Guards from my old digs, the prison where they do whatever the fuck they want. Yasuka and run. Hamasakin asiana. Just someone who's been to prison before, and I can tell you, people are no ordinary prison guards. Vaan ei tiedä, kenen kanssa ne rupee haastaa Riita. Mitään hiitti manööverejä vielä. Oh, sweet baby Jesus. Eikä Rearguardia. Automaattisesti heat actionit pitää tietysti ottaa tuolta. Mulla on jo Essence of Slamming ton mukaan. Hienosti kyllä wall combattaa tässä. Well, that shit's not gonna work. Rauhoitu! Kyllä sitä hetki on taas vierähtänyt kirjoja ja joutunut fleksaamaan sen tappelumuskeleet. Heittämällä. Saatana tästä Edikordosta kiinni. Hehehe.
hienosti heittää sen pää edellä siihen, niin sitten vaan niinku boink! Jalateella. Sitten menen lisää noita kavereita. Wind God. Mitä mä nyt niinku haluun? Paljon kaiken näköistä shittia tältäkin löytyy valmiiksi. Nää kuulostaa hyvältä. Essence of Hurling. Essence of Pole Dancing. Super hidasta ja ase. Sitten tää yksi saatana idiootti heittelee jotain granaatteja. Näytti ihan siltä, että se on joku itemi, mikä voisi ottaa. One of these fuckers. Tää peito tossa sieltä. Jesus. Get fucked, Saito. Yeah.
sen piti olla finisheri. Kiry teki niin. Please. Mä en mitään muuta toivon niin, no okei. Ehkä Saejima teki niin. Sit on Scrabbleri. Mä tarvii lisää Scrabblereita. In muu tekkens. Omae tachi wa saki ni ke. Meinaat sä nyt kuitenkin mennä takas. Dakara anta wa ikkoku mo hayaku Saejima no tokoro he. Hamazaki-san. Omae. Laitaan Saito Soul Caliburiin, se on ihan niinku sopiva rangaistus sille. Siitä hyvästä, minkälainen kakkapylly se on. Kiryu. Vakattelu. Ore mo issho ni Kamurocho ni iku. Sumane na. Ano kodomo tachi o uragiru yona koto. No nyt se et oo pelkästään sinä, että on jotain muitakin syyt. Omae ni tanomarete suru wake janai. Kamurocho ni iku no wa ore no issho da. Hayaku ike. Kocchi no koto wa shinpai suru na. Iko, Yasuko-san. Pidetään toivoa yllä, että hän vielä Hamazaki-san. Julkaisematta niitä DLC-haamoja tekkeneen. Anata no youna shinyou ga ita koto hokorashiku omaimasu. Yamete kure. Souyu no. Baka. Ani wa kanarazu anata no koto tsutaemasu. Ii kara ike. Sa, iko. Tässä. Oremo yawani natchimatta mitai da na. Hamazaki Super Tundere. What are you saying? Baka. Nythän siihen on tulossa Walking Deadistä vierasa. Ja Akuma, niin Akuma on kanssa tekemässä Eskossa. Noctis tietysti. FF15. Se poikabändi hahmo joo. Toi on vaan sama tyyli, millä mä selitin Jasonillekin, kuka on Noctis. Jees, niin. No, se on vaikka kuinka. Wait, what? What the fuck just happened? Eiks niinku... Tää niinku tapahtu Kutskenen ulkopuolella niinku sitten. Koska se nimenomaan jäi siihen cliffhangeriin viime striimin lopussa.
Well, that's fucking stupid. Ei, en tarkoita sitä, että toi niinku siis varmaan saa niinku tarinallisesti tai juonallisesti on järkeä, mutta siis niinku miksi tehdä se tälleen näin? That's just weird. Indeed. No. Show, don't tell. Holy shit balls. Se on hirveä dropped frames bileet päällä. Taas Twitchillä ilmeisesti jonkin sortin menkat menossa. Nyt se myös näyttää rauhoittuneen. Se oli hetkellinen. Shit's really hit the proverbial fan. Eat. Mm. No, äsken huomasin, kun rupes vilkuttaa, niin mä oon perkeleesti OBS tuolla. Get the fuck out of your own office. Kootaan tää Kamurocho Power Rangers tänne näin. Kaikki yhdessä koos. Tän tän tän. All the warriors. Kenfutsu da ga. Dou yara itsumo no Kamurocho tte kanji ja nai na. あんまり悠長にしている暇はなさそうだ。すぐにあんたのお兄さんを探そう。ええ。だがとりあえずその前に。Onko hän vielä siellä Batin cageissa makoilemassa? ちょっとついてきてくれ。Mä ainakin toivon, että silleen tuon perus jakusa tuntee semmosen helvetinmoisen tota niinku kiin tuolla yhtäkkiä silleen niinku. Oh fuck! Varmaan raidaamassa, kato sitä Sky Financea siellä. Sky Financea stop. The district attorney. Ai, mä en sit niinku saa mennä sieltä, pitää mennä täältä etuovesta. Kuka menee etuovesta sisään? Sitten kun on sen aika. Irasshai. What's up? Kiryu. Date-san. Hisashiburi da na. Date pyörittää nykyään sen rana. Just a little sun. Some yakuza business. Domo. Ette todellakaan. Marko piti vaan strategisesti lähteä pois. Sä voit kiimi tulla mukaan, jos sä maksat kaiken, mut et tuu ite mukana.
Give me the deets. I want all the juicy details. Tulee tää infodump-osuus tähän näin. Se on ex-poliisi, se on ihan jees. Why would you go so far for your brother? It's not that simple. Ei oo oikeesti sen veli. Tai siis niinku synnynnäinen veli. Rankka. Niinpä tietysti. Kaikki on niinku synnynnää. Syntyjää jo niinku sekoitettu Jakusaan. Sen takia taika varmaan ruvennut Jakusaksi voinut maksaa sen takas. Exactly. Niin. Sen takia se meni niinkin syvälle siinä, että se niinku... No ei tässä tapauksessa tehnyt sitä, mutta niinku siis... Lähtis ampumaan 18 ihmistä. No pelannut nanosekuntiakaan horaa sen nelosta sen jälkeen. Hell no. No niin paljon muitakin pelejä tullut tässä näin. Tätä Red Dead Redemption 2 ei oikeesti lopu ikinä. On never ending video game oikeesti. 正直言うと 兄が 18 人 殺した 犯人とか そうじゃないとか 真犯人が別にいるとか そんなのはどうでもいいです。
私にとってお兄ちゃんはお兄ちゃんだから。あんたにはここで待っていてもらう。キリュウさん tarpeeksi。店で頭を冷やした方が。silloin taas joku tavoite miehille pitää lähteä suorittamaan. Konnani setsujitsuni aitagatteru tuni. And I will find him. Moshi Saejima ga sudeni shindeita to shitara, anta dou suru tsumori da? Shinuki nan janai no ka? You keep saying that Sanji was everything to you. Kirjoita tulee tiukkaa faktaa taas. I won't preach, but your omissions have led to some bad decisions. Okay then. Bye! Date hoitaa. Datella on kyllä tapana olla hoitamatta näitä asioita, mutta siis... Tää koittaa taas luottaa. Vittu, taas tippuu, niin mä oon perkeleessä preemeen. You can save remnants, bla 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 bla, you can bla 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 bla, items and shit. Ja kyllähän ei niinku... Meikäläisen puolelta se heittyy, että kenekset härämpyytään. Kvantti-ihmisiä. Several days ago, niin ne ei oo siellä Batin Cageillä makoilemassa. Long story. Of course he does. Kaikki aina jossain voi... Email. Onks Mac? Let's settle this. Come to Yoshida Batting Center. 4 years is too long to leave this up in the air. Could be just about anybody. God damn. Meili pukka. Onks nyt Mac? Ei. Omaki. Right. Tiedetään. Tuleeks lisää meille? Ei sentään. Mikään heittää perus apteekki reissun täältä näin. Sit sinne Batin Cageille. Me saadaan keretään karaokea vetää vielä ennen streamin loppuun. Ellei me nyt mennä sit johonkin tuota story-ansaan silleen niinku, et sieltä ei pääs sinne mun. Tappelu. Noin. Heti kun ei eti tappeluita, sit niitä tulee ovista ikkunoista.
eilen, kun mä epätoivoisesti koitin saada tappelua aikaan. Hyl mitään. Them unblockables. Voisin, mutta en täällä. Se yleensä vaatii aika tukevan humalaan, että mä rupean vetää karaokea. Fuck. Se on täällä. You're ruining everything! Hei, lisää paskaa inventoria, mikä mä täällä käydä heittämässä itemboxiin tuolta. Niin, kato, jos säkin kyhmy, että ois tommonen antisosiaalinen nilviäinen, niin säkin ehkä joskus näkisit näitä asioita. Mä otan siihen, että 3 riippää. Kaikki massit menee aina noihin puteleihin tässä. Ei nyt hirveästi tullut mitään muutakaan käyttöön niille kieltämättä. Oldem Jens. Kyhmyte hikikomori. Omassa pienessä kopissansa tyhjäämässä. Essence of Headpress. Essence of Knackdown. Essence of Terror. Mitä? I'm running towards four or more enemies. Damn. Mä en todennäköisesti tuu hirveen jurrissa vetelemään tässä näin, mutta otetaan nyt sekin. Balansu. Batman Cage, jep. Paitsi et mä en niin, mä en tiedä antaaks tää mun mennä sinne nyt, kun tää, no joo. Menin storiansa. Voit laittaa sen CVC, voit laittaa mut puoltajaksi siihen, niin että ne voi soittaa sen. Työnantaja voi soittaa sieltä ja kysyä, kuinka antisosiaalinen nilviä, niin se oikeesti oot. Ika et nelinpeli. Nani! Majima no niisa. Ne ei välttämättä hirveästi digannut siitä, kun se rupesi flexailemaan sille, että koko klaani pysäytti periaatteessa koko Kamurocho. Kiryu-chan. Oi, doko iku? Hatteni okuna! Mä juttelen mun kaverin kanssa. Fuck you guys. Umai koto hamerarete shimota. Kore de shibaraku miyugoki ga torehen. Dare ni yararita? Daigo ya. Nan datte? Dōjima Daigo ya. Daigo ga. Oi, katte ni hanasu na. Soko no kimyo, sagari nasai. Omu shikkou bōgai de taiyō suru zo. That can't be. It can't be. Isogi ya Kiryu-chan. Zenbu no jiken wa tsunagattoru. Dozo klani hajō. 25 nen mae no yatsu mo. 100 oku no jiken mo. Yasuko-chan no yatsu mo ya. Nanda to? このままやと俺らの登場会が潰されてまう。それに今はヤスコちゃんが危ない。お前しかおらん。
あとは頼んだで。Kaikki aina putoo Kiryyn harteille. Ihan kun se olisi tämän sarjan päähän. Tietysti. Kiryyn hartiat kasvaa vastuun mukaan, kato. Mitä enemmän vastuuta sitä rotevampi siitä tulee koko aika. Pitää olla iso selkä, että voi kanniskella koko maapalloa siellä. Makes sense. Chapter 3. The Encounter. Ne ei ollut hirveän pitkä ollut tää Kiryyn osuus tästä näin. Menty oikein niinku sarja tulee olla nää chapterit. Ei ollut yhtäkään semmoista niinku vaan haahuille ympäriinsä osiota vielä. Soka. Majima o taiho shita ka? Wakatta. What have you done, Daigo? Saima Yasuko no sousaku wa mou tehai zumi da. あとは例のファイルが今どこにあるか、それを探し出せ。アイコユサナファビッチ。頼んだぞ。Se sä voit antaa tän mennä näin。あなたのご協力で真島を逮捕することができましたよ。That fucking guy。Me tiedetään jo, että se on super corrupt。これで真島組の邪魔が入らない。感謝します。うなかた。This conspiracy goes all the way to the top. さあ、あとはあなたがどう決断するか。それだけです。ねえ。数日前の上野清和会との構想、それに5年前の100億事件。Daigo on hieno mies, mutta musta jotenkin musta tuntuu, että niillä on nyt jotain ylivaltaa tässä menossa. Sinjiraremasen. Daga sore ga shinjitsu desu. Mou mayotteru jikan wa arimasen yo, rokudaime. Watashi wa ne, Dojima-san. Gokudou soshiki to iu no wa shakai no hitsuyou aku da to omotte iru n desu yo.敗戦後、日本という国の復興を陰で支えてきたのは警察と極道です。それは間違いありません。我々警察は目に見える犯罪から一般人を守り、秩序を築いた。そして極道は、目に見えない外敵を水際で叩き、この国を独立国家として成り立たせた。だからね、私は警察だけが正義だなどというつもりはありません。警察と極道は今の今まで常に表裏一体、共に同じ道を歩んできたのですから。だが時代は変わった。本来裏の顔であるはずのあなたたちは、組織が巨大化するにつれ本来の立場を忘れ、表の世界に出るようになった。金を稼ごうとする者も増えてきた。巨大な組織には金が必要だ。しかし、それでは何かとお互いに都合も悪い。だから私は、それを本来の形に修正したいだけなんです。あなたさえよければ、上野清和会は責任を持って潰します。公の力を使って、きれいにね。裏を取り仕切る組織はあまり多くない方がいい。その条件が、荒いというわけですか。ええ。この荒いを新たに若頭に昇進させて、我々との窓口にします。Sen takia niiden piti hoitaa Majima pois sieltä. Sosikin unheilla Arai が取り仕切ります。
あなたは六代目として東城会を守ることができる。どうでしょう。あなた方東城会としては本来敵であるはずの我々と手を組める。悪い話じゃないはずですが。上野は、上野清和会はどうするつもりなんですか。あの葛城という男がバカでないなら、おそらく彼らは彼らで動き出しているはずだ。私以外の警察上層部との取引の材料を確保するためにね。材料。Ei näytä hyvältä. Kaikki menee ihan päin helvettiin. Everything is the worst. Kiva, että toi Ivan Ivanovichkin on vielä tuo. Toshi wa totta ga, sono me wa kawaranai na. Nande omae ga koko ni oru ye? Hanasu no mo mendou na kurai iroiro atte ne. Ma, anta mo iroiro Majima-san kara kikasareta daro. Omae no mokuteki wa nan nai?俺のこと拉致して何になる家。まあ心配するな。すぐにあんたを殺そうってわけじゃない。あんたにはまだ生きていてもらうよ。どうせ殺すんやったら早よやれ。この家にまどろっこしいことして時間使うぐらいやったらいっそ死んだ方がマシ。ほう、随分と潔いな。覚悟はできていると。当たり前じゃボケが。俺は死刑囚や。25年前のあの日、18人も殺した時から覚悟はできた。メナゴスティポッタセントローボンメンドル。18人殺したね。何がおかしいんじゃ。あんたは何にも知らなかったのか。あの25年前の事件。お前は誰一人What a dick. 殺してない。何言うとるんや。俺なんだよ。 It was me. 18人殺したのは。 It was me all along, Austin. ただの間抜けだ。どういうことや。どういうことなんや、葛城。説明せ。まあそのことは後でゆっくり教えてやるよ。時間はたっぷりあるからな。何する気や。俺としたことがちょっと計画が狂ってしまってね。All didn't go according to 計画。この上に立ってるビルをいただくつもりだったんだが、予定を変更せざるを得なくなったんだよ。荒井って男のせいでね。荒井やと。荒井ってあの木戸の兄貴分。どういうことや。まあ事情はゆっくり話すとして、あんたとあんたの妹さんにはまた協力してもらうよ。にぃ、せんていはこれかみかんねえご、siis ammattilaisassassini。おっと。まだそんな元気があるのか。安心しろ。あんたたちは今の俺たちの生命線だ。殺しはしないさ。あんたたちと例のファイル、それに有り余るほどの軍資金さえ手に入れれば、宗像など用なしだ。どうだ、金の方は準備できたのか。ええ、スカイファイナンスの隠し金庫にあった現金1000億、
無事強奪に成功しました。お前は。わーいどー。お久しぶりです、冴島さん。いどよっさなまべっち。Onks pitänyt arvata siinä vaiheessa? Niin, onks pitänyt arvata siinä vaiheessa, kun se oikeesti oli semmonen niinku undercover kova jätkä. Kido was the worst. All of this time. Toi tekee tosi outo tämän biisin. Ihan kun se lähtisi niinku huonosti käyntiin, moottori. Oi. Hei. Rich looking guy. Give me the cash! Give me all the cash! Ja jenkka, paras jenkka. Mä olisin mieluummin ottanut suoraan massia kyllä, mutta kyllä Staminan Royalikkeä on aika kalliita itsessään. God damn it, Date! One job! Date feilaa, aina feilaa. Asuka laittaa sille jotain tyrmäänstippua, sekin on ihan niinku siis. Jep, jep, jep. I'll pass. Sori, mä Kirjo ei halua ottaa huikkaamiksi tämän silmätipoista. Doing your best. There was an attempt, Date. Saat anteeks. En tyhjentää mun inventori. Se on tosi tärkeetä, että ne on aina oikeassa järjestyksessä. Mä ajattelin käydä siellä Batting Cageillä kattoo, kuka on se mysteerimies, joka lähettelee mulle e-maileen saman tien, kun mä tuun. Kuunnelkaa nyt tää biisiä. Lähtee käyntiin tolleen vähän tökkivästi. Mm?
En mä nyt oikeesti halua löytää sitä, sori. That wasn't my idea. Right. Toimiikohan se batting cage nyt tässä hetkessä, kun pitäisi löytää se Yasuko? Tää voi olla, että tää on niinku story dependent kohtaus just. Hirveitä save-abuseja tähän näin. Jep. Olemme story loopissa. Pitänyt arvata, kun täällä on näin vähän NPC:tä ympäriinsä pyörimässä. Ei pelkästään tätä sateen takia, vaan muutenkin. No mennään sitten Yasukon perään. Lisää kavereita. Piti koittaa ottaa rollihiitti manoveriin. That's a stomp to the testicles. Mä haluun normaali Tauriineri, for fuck's sake. Yamete kudasai. Katoilla. Eikö se Chuken jaivas mut? Kävi ton kyltin takana ja... Joku on jättänyt viinin punaisen ja sinisen miehen kanssa. Joku on jättänyt tämän perkeleen kannen auki. Jabai. Tareka oikakete kita mitai da. Ittan mio kakso. And it all comes together. どうやらすぐそばまでやってきてるな。 上野の連中かもしれない。 ここは俺らで食い止めるしかないだろうな。 Nyt tästä tulee taas niinku semmonen hilarious misunderstanding. Tapellaan toisiamme vastaan. Yasuko-san, anta on sakin itte kure. Eh? Ikutte, doko ni? Kono oksa. Oku? Ah. 実はこの下水道、
Saino Kavara って言われる場所に。Nyt on harvinaisen huono aika mennä sinne purgatorioon. Saino Kavara. Anta mo Kamurocho ni sunde tan nara kiita koto gurai wa aru daro. Ano homeless no tamariba datta Nishi Koen no chika no koto da yo. Dou shite soko e? Sujitsu mae, sono Saino Kavara de Anta no aniki rashiki hito o mikake da tte jōhō ga atte na. Mukashi no homeless nakama kara kiita. Ima nara mada maniau kamo shirenai. Otteno renchuu wa orera ga kuitomete oku. Dakara hayaku. Kamurocho Power Rangers kokoontuu. Moshimo no toki no tame dakara. Ne. Hai. Sore ja. Kaikki vastaan Kiryu. Akiyama-san mo Tanimura-san mo kiyo tsukete. Ah. Sore ja. No, Saejima vastaan me ollaan tapeltukin jo, niin tuli aikakin. Omaero. Ue no seiwakai no yatsu ka? それとも宗像の使いのやつか。何を言ってるんだ。あの女をどこにやった。リリちゃんならとっくに行っちゃったよ。何。おっとダメだよ。これ以上先には行かせないよ。秋山からね。やすこさんには指一本でしたっけ。さっきから何を言ってるんだ。俺はあの女を守る必要があるんだ。お前らに用はない。守る。なんだそりゃ、誘拐するじゃないの。それはお前らの方だろ。つべこべ言わずに道を開けろって言ってますけど。どうするよ谷村さん。口では何とでも言えるさ。悪いが今は誰も信用できない。もし安子さんを追うって言うなら。話し合う余地はなさそうだな。ああ。Ne ei tiedäkään kuinka kusessa ne on. Omaero on varui jatsuni on mienai ga. Skoshi itai omoi o shite marasen. Itai on indeed. Saa, konchi wa itse demo ii de. Kakugo wa ii na. Ikusu! Nice. Targeting. Tanimura on ärsyttävämpi, jos saa mennä ensimmäisenä. Hienosti parruis mut seinään. Nope! Oh fuck! Feel the heat! Yeah!
Majima on no, se on hyvinkin mahdollista, että Majima ei ole vankilassa, mutta ongelmissa joka tapauksessa. Hyvin väestelee kyllä tuo hiittipallo. Tuli jonkun verran XP. Verta rupeaa puulahtumaan tuolla. Niin, vähän joo. Sä, kore de monkua nai na. Tousaste morau se. Sori, tiedätte sitten kuka tän sarjan main karakteri on? Nanda, koitsi vaan. Now you know. Don't mess with Kiryu. All the expat. Well. Vart enimetäks vaan running in heat mode with the Tarle Spirit of the Thunder God. Niin. Se oli vielä siis niinku siis täysin pukeutunut Kiryu. Kodittomat perseen reijat, ootte se nähny? Just a homeless guy. Tää paikkansa. Lästi kyhmy. Ei seuraa mitään hyvää. Tapahtuu jotain peruuttamatonta, mä tiedän sen tunnen sen sielussani. Man. Koula. Opener. I can feel it in my guts. This won't go well. Hanaya. Kunno ga osoi nda yo. Kiryu. Kaikki aina vähän venaa Kiryytä, onko se olisi niinku jonkin teräsmies tulossa korjaamaan kaiken. Hei perseereetkin, onko tekin päästä paikalle? Yasuko-san wa? No varmaan Katsuragi. Katsuragi ja muut on vies. Katsuragi. Sore ni kido tte yatsu ni. Ha? Kusa. Dou natten da yo? Kiryu näyttää ihan siltä, että se on niinku siis
100%, 1000%. So done with this shit. Chapter 4, Chain of Betrayals. Nomen est omen. Jittoshitero. Daga saikin no keiji ってのは konna ni nanjaku ni natchimatta no ka. Shikashi...まさかこんなとこにあの大先輩がいるなんて思いもしませんでしたよ。ある意味ここ数日で一番の驚きです。ガラッとの関係性。元刑事が分野でクラブの手伝いしてちゃ悪いのか。いや、ただこの数日間毎日が信じられないような出来事の連続で。お、こいつさ。Toivottavasti mä en ole missannut sitä, kun ne selittää, kuka Kiryu oikeesti on. Tuo tonta! Omae san no mise no yosa? Dame. Mamma to yarare chatte mashita yo. Toivottavasti se ei tapahtunut vaan ulkopuolella. Sekka kotskos tameta kane datta no ni na. Kore ja mata ichi kara yari naoshi datte no. Yappari kane nusumarete ta no ka? Kirei sa Sad, Hakiyama is sad. 1000億. Huh? 1000億? Honto nano ka? Ah. Ore mo saisho wa shinjirare nakatta ga, dou yara honto rashii. Dou iu koto nan desu ka? The fuck? Ya ne. Jitsu wa ore no mise, dekkai kakushi kinko motte ite ne. Soko ni irete oita mise no kane ga, zenbu motte ikare chatte ta no yo.誰に？検察？というか、多分木戸ちゃんに。え？木戸ってあの新井の兄弟分の？あの？よっしゃ。いや、まけろはったのに、ihan siis niin paljon. Kyllä mä ajattelin, että pakko sillä nyt aika paljon sitä massia olla, mutta niin kuin siis... en odottanut, että sillä ihan niin paljon sitä massia olisi. チュース。でん？フラッシュバック。誰もいないか。フラッシングバック。ふぅ。Hyvä, että sentään polttelee omia spaddujansa, satana.前書か。やっぱ秋山さん頭いいんだな。She's not the dumbest. あ？なんだこれ。I'll take it back. I'll take it back. Miten vitus toi voi aktivoitua vain jotain nappulaa painamalla?Ilmeisesti joo. Gee, goddammit. Tää on aika tehokas tää mun Crazy Talk, kun se onnistuu muuttamaan 15 vuotta vanhoja pelejäkin jo. Vai milloin tää nyt tuli? Ja sit se on vielä auki kaiken hauskuuseksi. Holy shit, Akiyama.
You just might be the dumbest. Siinä on Jenny poikineen. Ja lapsineen, ja siskoineen, ja veljineen. Kaneda. けっぱなしなんだから。ああ、木戸さん、ごめんなさい。ちょっと買い物に行ってて。ああ、すいません。勝手にお邪魔してます。もろぴせけらまとき木戸てぬ花れよたんくすばらって、えくせおげしてらってぬ。Serious ass, even I was impressed. Mm-hmm. Olin ihan samaa mieltä Akeman kanssa siinä hetkellä, että undercover badass. Matala profiili, et voiko tehdä hommia niin. Hommia silleen niinku varjoissa. Kukaan ei hirveesti kiinnitä huomiota just siihen, niin jos sä niinku oot tommos niinku pikku outfitissa ja teet silleen niinku siis näkyvästi tosi snadia juttuja tuolla, mutta Akiyama organize. Ever last one. Nani? ADHD Akiyama. Ei varsinaisesti niin luota pankkeihin. Can you grow up? I am in shock. This is me in shock. Cloud has a silver lining. Damn it. En paljastanut sen jo. Mm.
Siitähän tää koko homma lähti. Ei ja hirveästi stressaa. Kaikki hallus. Vähän joo. Deus Ex Yakuza. Niin, omistaan klubit ja kaikki muut tämmöstä. Katsotaan paljon 100 biljoonaa jeniä on euroissa. Saijima to Yasuko o torimodosu tsumori nano ka? Aa. Sore shika nai daro na. Da ga dou sureba ii nda? Kane wa sudeni Katsuragi no moto ni aru. Yahari yatsura no ibasho o sagashite chokusetsu temekomu shika nai no ka? Iya. Saku wa aru. Hmm? これ一体何なんだ動かぬ証拠というやつだおそらく宗像も桂木もこのファイルの行方を追いかけているこれを使えば奴らと取引できるはずだTuo 10 biljoonaa ei tunnu oikein niin pahalta siinä vaiheessa. Eikä siinä vielä kaikki. カツラギか谷村じゃないのか俺はキリュってものだ今訳あって谷村の電話を借りてカツラギのルーセンターってやだキリュまさかあの四代目のキリュカズマさんですかオイケーレアクティオシエンをキリュそういったぞこれは驚きですそれで私に何か用でも西島大河とヤスコのことださあ何の話だかとぼけるなお前がサイの河原から連れ去ったということは分かってるんだそれがどうしたお前と取引がしたいお前が今一番欲しがっているはずのものが今俺の手元にある Ever make a deal with the devil 西島が浜崎と脱獄した際手に入れた例のファイルだお前が手に入れたいものというのはこれなんじゃないのか違うというのなら構わない。この話は忘れてくれ。それじゃ。待て。どうしてお前がそのファイルを持ってる？受け取った。
沖縄で浜崎から直接な。そのことを知っているのは俺と浜崎、あとは今俺の周りにいる人間だけだ。宗像は知らないんだろうな。宗像、副総監の宗像だ。ああ、知らないはずだ。分かった、いいだろう。取引の内容は西島大河と安子の身柄、あと木戸が奪ったスカイファイナンスの金1000億だ。なんかカルリスト、なんかカルリスト。国土ってのも交渉ごとは不得意のようだな。そんな取引じゃ俺は動かない。交渉ってのは心理戦だ。わざと相手に有利な条件を提示することで相手の興味を引き出す、そういうもんだろう。ならどうすればいいんだ。そうだな、わかった、こうしよう。今日の取引お前一人で来い。一人？そうだ、一人だ。しかもお前にはボロボロの状態で取引に来てもらう。どういうことだ？ちょっとした余興をやってもらうってことだよ。あんたの好きな殴り合いってやつをね。何？取引の場所はカムロ町ヒルズの屋上にしよう。俺は佐江島と妹、さらに1000億を用意してその屋上で待つ。あんたには屋上にたどり着くまで上の清和会の人間を全て倒してから来てもらう。なんだと？あんたが屋上にたどり着けるか、それとも先に死んでしまうか、俺としてはどっちでもいい。これなら俺に有利な条件だ。もし俺が屋上までたどり着いたら、 When I make it to the roof、 その時はちゃんと取引されてもらう。 I make it to the roof。 ただたとえそうなってもあんたにはもう俺を殺す余力は残ってないはずだ。それなら俺も安心だ。いや、その luulet。 わかってくれよ、キリュウさん。俺もさ、長生きしたいんだよ。あんたや佐江島みたいな化け物二人も相手してじゃ命がいくらあっても足りない。世の中には錦山や郷田隆二みたいな、今まであんたが相手にしてきた男気あふれる極道じゃない人間もいるんだよ。さあ、どうする？わかった、行こう。何時に行けばいい？夜22時だ。俺も死体じゃない生きたあんたに会えることを楽しみに待ってるよ。それじゃ。Deal's a deal. Joo, ei suinkaan ole kyllä ensimmäinen rodeo taas vaihteessa kirjoilla. For fuck's sake. Katsotaan mitä mieltä videopeli on. Päästäänkö karaokeen vai ei? What's up? No hyvä, että noin päivittäneet on pikkukuvankin. Pari kertaa Kiryynkin elämän aikana tullut vedettyä sieltä vessasta sinne sisään. Ehkä siellä ei ole tällä kertaa jätkää kyykkypaskalla niin kuin silloin, kun Saajima koitti mennä sieltä.
まいったまいった。Lyökää viisaat päin yhteen, hyvä. Juh. Pelkkii healthy upgradeja. Ehkä just suostun pitämään ne tuolla inventorissa, mutta pelkkiä heat upgradeja. Kolmar pääsee taas huutaa mulle, kun mä en löydä sitä karaokea täältä. Kaikki vaan sinne kulmaan. Tois aika masentava tapa saada turpaa. Joku vaan nappaa sun nilkästä kiinni ja ragdollittaa sun asfalttiin. Please have mercy. I did it! Timonkin voi olla ylpeä minusta. Tässä BCM:ltä löytyy Kiryllä nyt sitten. Law of Karaoke. Tää on belt out. No ei toi mikään bakamita joo, mutta... Ei sekään paskaa. Edelleen bakamitoja on kyllä ihan mun lempari kirjybiisi. Kiitos kala, täydet pisteet.
yli 900 pistettä on meikäläiselle ihan tyytyväinen niinku pistemäärä. Kanni. Melkein riittää niinku se ykkössijankin. Siinä on taas tollakin, että taas näitä helvetä. No, Kamurotsun lallapaa, kun on kans laulaa. Eat. Ahven dikkas tosta rendit josta. Hyvin alko. Yoruno cho ayashiku mado asete yokujou mo aijou mo junren ka ni a kamuro cho yasashiku yoru ni dakare namida horori horori maichiru yuki wa kazaru hito de yogoreta machi de sae mo tuntel hana sakite mo hana chiru to mo mabushii setsuge ka. Arigato. Arigato. Oh, hieno. Ahven, you son of a bitch. Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Niin lähellä, mutta kuitenkin niin kaukana. Kakkoseksi. Joo, thanks. Kesän taas riittää tältä istunnolta. No ei se pelkästään se ahven ollut. 41 725 dropped framea tämän streamin aikana. Hyvää työtä, Twitch. Mä menen niin päin vasta sen save pointtiin täällä näin kuin mahdollista, että vahingossakaan triggeröi mitään noin storyin liittyvää. Noin voi. Jännitys tivistyy vai miten ne nyt sanokaa? Hyvää shittiä. Juu, eikä siinä. Kattellaan. Huomenna ei tuu taas striimiä, koska me nauhoitetaan videoita. Hirveitä säätövideoita vaihtuvia kaiken hauskan lisäksi. Se on jotain odotettavaa. Voitte mennä katsomaan, kun kolmas striimaa jotain helvetin jääkarhupeliä sen omalla kanavalla. Sitten siinä vaiheessa mä tiedän, mikä helvetti se on, mutta näin se on uhannut tekemänsä. Siinähän riittää sitten matskua kaikille katsottavaksi. Syyttäkää hashtag blamekolmar. Huominen jää välistä. Sitten taas torstai perjantai. Tiukkaa jakusasettia tulossa. Enkä sänkyyn lauluskelemaan Kamurotsun lallapaata sinne. Hiljaa iteksen.